Oikein mukava tämä sunnuntai iltoo. Tässä kun on viikonlopun aikana tehnyt muuttohommia, siirtänyt tavaroita tulevaan kämppään, niin tuota, toisessa kämppässä on semmoinen tilanne, että ei ole paljon enää tavarata ja lattialla pitää nukkua, mutta eipä se ole mikään omanlaista luksusta tämäkin ja tälleen. Että tuota, tämmöinen raportti tänään sunnuntaina ja hyvää alkavaa viikkoa kaikille.